Suomen taloudesta kuulee erittäin harvoin hyviä uutisia. Jos katsotaan Suomen julkisen sektorin kokoa, Suomen veroastetta ja Suomen velkaantuneisuutta, niin luvut on todella hälyttäviä olleet jo erittäin pitkän aikaa. Suomen perusta-ajatuspaja on osallistunut tähän keskusteluun siitä, miten Suomen julkista taloutta pitäisi hoitaa julkaisemalla kirjasen 12 talouden periaatetta, jonka on kirjoittanut Turun yliopiston taloustieteen emeritusprofessori Matti Viren, joka on myös Suomen perusta-ajatuspajan hallituksen puheenjohtaja. Käydään tässä läpi seuraavassa, minkälaisia periaatteita professori Viren suosittelee Suomen julkisen talouden hoitoon. Lähdetään liikkeelle siitä, että kirjoitatte tässä näin, että Suomen hyvinvointivaltio ja Suomen talous on näivettymässä, ellei jotain tehdä, ja että Suomi on muuttumassa markkinatalousmaasta jonkinlaiseksi sosialismiin päin kulkevaksi siirtymätaloudeksi. Eli jos vähän selitätte, minkälaisessa tilanteessa Suomen talous on. Niin, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, mitä tässä sanottiin, että me ollaan todellakin ongelmissa, ja mua ennen kaikkea vaivaa se, että ainakaan julkisessa keskustelussa niin kuin hyvin vähän tuodaan esiin vaihtoehtoja tälle kehityskululle. Ja enemmänkin tämä rakentuu sen ajatuskuvion varaan, että joku ihmeellinen positiivisten uutisten joukko veisi meitä eteenpäin ja auttaisi ratkaisemaan nämä ongelmat. Ja tässä on tarkoitus vähän yrittää niin kuin avata sitä, että pelkästään tämän toiveiden varaan me ei voida rakentaa tätä tulevaa kehitystä. Meidän tilanne jo nyt on niin hälyttävää, että jotain todellisia ratkaisuja pitäisi tehdä. Eli poliitikot pelkää tehdä vaikeita päätöksiä. Niin, no, jotenkin tämä tietysti kuvastaa sitä, että poliittinen järjestelmä on epäonnistunut siinä mielessä, että päätöksiä niin kuin lykätään aina niin kuin yksi vaalikausi eteenpäin. Ja toinen asia on se, että tietenkin nämä epämiellyttävät päätökset on sellaisia, joita niin kuin visusti yritetään välttää. Ja nähdään sitten, että mitä enemmän vältetään niin kuin vaikeita päätöksiä, niin sitä enemmän niitä ongelmia kasautuu ja sitä hankalammaksi tulee se muutos. Ja se on niin kuin tässä niin kuin ehkä päällimmäinen ongelma. Miten niin kuin Suomen verotusaste, niin sehän on ihan Euroopan kärki, ellei jopa maailman kärkiluokkaa. Niin. Kyllä mulla, jos mä yrittäisin niin kuin jotenkin sitä summata tätä tilannetta, niin kyllä se tilanne on se, että meillä on siellä julkisessa taloudessa niin kuin hirveä alijäämä. Meillä on melkein 10 miljardin aukko siellä. Ja sitten toisaalta meillä on niin kuin veroasteet on kuitenkin niin kuin maailman huippuluokkaa Euroopassakin, jos me katsotaan, niin kyllä me ollaan siinä noin 2-3 kärjessä. Ja tämmöisessä tilanteessa niin kuin, ei tässä niin hirveän paljon enää ole niin kuin niitä perimerkkejä. Mun mielestä on ihan tarpeetonta esimerkiksi lehdistössä kysellä, että pitääkö kiristää verotusta vai leikata menoja. Että ei meillä ole edes kahta vaihtoehtoa olemassa siellä. Että kyllä meidän täytyy yrittää niin kuin tavallaan niin kuin sopeuttaa ne menot sitten siihen niin kuin järjelliseen tavallaan tulovirtaan, mitä meillä on käytettävissä. No niin, mutta lähdetään liikkeelle. Täällä on tosiaan 12 talouden periaatetta, mitä olet kirjoittanut. Niin katsotaan, minkälaisia eväitä tässä olisi päättäjille. Ensimmäisenä täällä on kohta 1, kaikki suomalaiset osallistuvat talkoisiin. Mitä tällä tarkoitetaan? No mä tarkoitan sitä, että tässä matkan varrella on kehitys kulkenut siihen suuntaan, että meillä on olemassa verotettavia tuloja ja ei-verotettavia tuloja, ja meillä on veronmaksajia ja ei-veronmaksajia. Ei-veronmaksajia on semmoiset lähinnä yhteisöt, jotka kertoo olevansa hyvää tekeviä. Kyllä meidän pitäisi päästä semmoiseen järjestelmään, jossa niin kuin meillä on hirveän laaja veropohja. Kaikki maksaa, siis ihan kaikki. Ja sitä tarkoittaa myös toisaalta sitä, että yritetään tosiaan selkeästi päästä eroon semmoisesta tilanteesta, että meillä on olemassa jotain tuloja, joita me kutsutaan verovapaaksi. Ja seuraavana kohtana tulonsiirrot on tarkoitettu yhteiskunnan huono-osaisimpien kotitalouksien auttamiseen pahoina päivinä. Näin ei ilmeisesti tällä hetkellä ole. Niin se tilanne on niin kuin sillä vähän riistäytynyt käsistä. Että se alkuperäinen ajatus, joka hyvinvointivaltiossa on ollut, joka on silloin 30-luvulla nimenomaan ruotsalaiset Hekserin pariskunta silloin
vähän hahmotteli sitä, niin silloin se, mun mielestä se oli hyvin järkeenkäypä ja mä edelleenkin ajattelin, että se on se, se järjestelmä, jota meidän pitäisi yrittää niin kuin ylläpitää, se, että me huolehditaan niin kuin tavallaan niin kuin huono-osaisista, eikä siirrytä semmoiseen järjestelmään, jossa niin kuin sanotaan, että puolet tulosta tulee työnantajalta ja puolet tulee sitten valtiolta. Ei me semmoiseen järjestelmään voida mennä. Että se on kerta kaikkiaan vaan se äänestysmekanismi on johtanut meidät sillä lailla harhaan, että me on koko ajan niin kuin vyörytetty sitä tulonsiirtojen rintamaa niin kuin, aina vaan kauemmas siitä tavalla huono-osaisista, mikä on tietysti ymmärrettävää, mutta samalla se on sitten niin kuin, se on kytkeytynyt sitten tietenkin erilaisiin tavallaan niin kuin lobbareihin ja edunsaajiin. Niin kuin tiedetään, asumistuesta ollaan varmaan aika yksimielisiä aika monella taholla, että kerta kaikkiaan semmoinen järkevä raja on jo aikoja sitten ylitetty. Mutta me ymmärretään sitä, että siellä on takana sitten kuitenkin semmoisia poliittisia voimia, jotka haluaa ylläpitää sitä järjestelmää. Ei sen järjestelmän hyvyyden puolesta takia, vaan niin kuin ihan yksinkertaisesti oman etunsa takia. Eli jos kärjistää, niin ihminen, jos ei saa asumistukia, niin saa yritystukia vähintään sitten nykyään. Niin, se sitten, millä nimellä niitä haluaa sanoa. Nythän meillä on järjestelmä, jossa asumistuki on esimerkiksi jossain mielessä, se on yritystuki joillekin toisille. Seuraavana meillä on sitten kohta 3. Valtio hoitaa omat ja vain omat tehtävänsä. Eli minkälaisia ylimääräisiä tehtäviä valtiolla sitten on? Niin, enhän se systeemillä aika yksinkertainen kuitenkin, että ne valtion tehtävät olivat aika rajallisia ja valtio hoiti ne sitten. Ja nyt tavallaan niin kuin vähän epäselvä, meillä on kehittynyt tämä niin sanottu kolmas sektori, jossa ei ota kukaan selvää oikein, että kuka vastaa se menoista ja missä se raja kulkee sitten niin kuin tavallaan niin kuin siihen valtion tehtäväasetteluun. Ja kukaan ei oikein pysty sanomaan, että onko tämä niin kuin järkevin tapa, onko se tehokkain tapa niin kuin tehdä sillä lailla. Onko, jos meillä on niin kuin tehtäviä, jotka liittyy tähän hyvinvointivaltioon nimenomaan, niin onko se nyt varmaan järkevintä, että tavallaan me ulkoistetaan näitä tehtäviä jollain epämääräisellä tavalla jollekin yhteisölle, jotka sanoo olemassa hyvää tekeviä. Ja sitten ne saa tiettyjä rälssioikeuksia tältä osin. Mun mielestä ilman muuta pitäisi niin kuin, selkeyttää sitä, että mitkä on ne tehtävät, eikä niin kuin lähteä liikkeelle tavallaan, niin kuin, että siellä niin kuin, julkisen tai hyvinvointiyhteiskunnan niin kuin, tavallaan toimintoja ylläpitää niin kuin valtio ja sitten joukko muita toimijoita. Mä en näe sitä kauhean järkevänä järjestelynä. Sitten kohta 4 on, markkinatalous toimii hyvin vain, jos kaikki ovat samalla viivalla. Eli mitä tällä tarkoitetaan? No se myös liittyy osin siihen, niin kuin me puhutaan veropolitiikasta, että ei siinä ole mitään järkeä, että meillä on yrityksiä, jotka maksaa normaalisti veroja, ja sitten meillä on yrityksiä, jotka on verovapaita sen sanotaan yhtiömuodon tai jonkun vastaavan takia. Ja kyllä mä oon niin kuin hyvin nuiva myös sen tavallaan kehityskulun suhteen, joka on niin kuin tavallaan on ajan mittaan vaan voimistunut. Ja esimerkiksi tämän koronan yhteydessä näkee selvästi merkkejä siitä, että kaikkiin ongelmiin yritetään vastata jollain tukiaisjärjestelmällä. Ja se voi tietysti olla, että valtion byrokratia tykkää siitä, että tavallaan tulee erilaisia tehtäviä. Ainahan se rahan jakaminen on niin kuin päättäjille niin kuin mieluisaa puuhaa. Mutta se on kyllä hyvin epäuskottavaa, että se että olisi hirveän tehokasta. Ja tietenkin meillä on aina vaanii sitten jonkinlainen korruption peikko siellä. Mutta yhtä kaikki, niin kyllä meidän pitäisi niin kuin lähteä siitä liikkeelle, että me yritetään päästä semmoiseen tehokkaaseen järjestelmään. Jos meillä on niin kuin samat pelisäännöt, kaikki on samalla viivalla. Ja myös se tarkoittaa silloin sitä, että kyllä mä itsekin olen sitä mieltä, että esimerkiksi yritystuet on semmoinen järjestelmä, joka ei koskaan toimi hyvin ja mieluummin meidän täytyy yrittää niin kuin, kautta linjaa vaan keventää verorasitusta, kun yrittää tavallaan sitten niin kuin, jotain täsmäsäätöä niin kuin, antamalla niin kuin, eri toimijalle niin kuin, erilaisia tukiaisia.
kohta 5. Valtion ja paikallishallinnon henkilöstö ei voi kasvaa loputtomiin. Niin, no se nyt tietysti kuulostaa niin kuin triviaalilta, mutta se on hankala asia, kun näyttää, että se on epäselvää sitten epäselvää sitten ainakin päättäjien keskuudessa. Musta tässä on hirveän suuri hankaluus myös se, vaikka tämä on niin kuin selvä asia, niin se, musta se hankala asia tässä on se, että me tiedetään kuitenkin hirveän vähän, mikä tässä oikein tapahtuu. Jos me yritetään selvittää esimerkiksi, että paljonko valtio ja kunnalla on työntekijöitä, niin ei sitä ota kukaan selvää. Johtuu siitä, että meillä on erilaisia yritysjärjestelyjä ja muutetaan yliopistot säätiöiksi ja ammattikorkeat osakeyhtiöiksi. Niin näyttää siltä, että ei siellä julkisella sektorilla ole paljon ketään töissä. Mutta sekin on semmoista tavallaan niin kuin valehtelua tilastoilla tietyssä mielessä. Että kyllä meidän pitäisi päästä semmoiseen järjestelmään, että me tiedetään, mitä tapahtuu. Jos mä taas palaan takaisin tähän historiaan, niin enää meillä oli niin kuin selkeä, että meillä on virkaluettelot valtiolla ja kunnilla. Nyt ne on vaan häipynyt jonnekin, ei meillä ole olemassa. Mun mielestä me pitäisi olla myös avoimuutta siinä järjestelmässä. Ja muista se avoimuus voisi olla ihan semmoista, että meillä on olemassa niin kuin virastokohtaiset niin kuin virkaluettelot. Nähdään, että onko esimerkiksi opetusministeriön ollut tarve palkata niin kuin 30 tiedottajaa. Mä nyt tiedän, ei siellä varmaan niin paljon ole, mutta kuitenkin, että me nähtäisiin vuosi toiselta, että tavallaan niin kuin, mitä siellä tapahtuu, paljonko meillä on siellä virkamiehiä. Että me voitaisiin sen jälkeen niin kuin lopettaa semmoinen niin kuin tavallaan kuurupiilo siitä, että mikä on se henkilöstön määrä siellä. Ja, ja mitä me tarvitaan siellä. Et jos me nähdään, että tilivirastoissa niin kuin yksinkertaisesti vaan se niin kuin henkilöstömäärä tällä ja tällä momentilla kasvaa niin kuin 10% vuodessa, niin silloin me voidaan kysyä, että hetkinen, että mikä tässä on niin kuin taustalla. Ja tämä on mun mielestä niin kuin hankala asia siinä mielessä, että keskustelu tästä niin kuin henkilökunnan määrästä, ei siinä tule mitään järkevää niin kuin, vaihdetta siihen keskusteluun, ellei me nyt yksinkertaisesti saada tietää sitä, mitä ne kaikki tavallaan muutokset on. Mutta päivän selvää tietenkin on, että jos me katsotaan sitä menovolyymiä, niitä me voidaan päätellä. Et siellä on kerta kaikkiaan liian paljon ihmisiä. Ja silloin täytyy yrittää niinku pohtia sitä, että millä tavalla me voidaan saada se niinku kehityskulku alenemaan siellä. On selvää tietenkin, että siellä on toimintoja, joihin tarvitaan lisää ihmisiä. Mutta silloin se täytyy merkitä sitä, että meidän täytyy siellä julkisen sektorin sisällä tehdä semmoisia toimenpiteitä, jotka tasapainottaa sen kehityksen. Ja jos me ollaan ihan kriisiytymässä tilanteessa, niin yksinkertaisesti meidän täytyy vaan kerta kaikkiaan lopettaa niin kuin tavallaan niin kuin uudet työsuhteet sieltä. Eli ulkoistaminen ja ulkopuolisten konsulttien käyttö, niin sehän mä kokonaiskuvaa työntekijöiden määrästä. Niin, ja se on niin kuin, musta tuntuu, että sitä on varmaan vähän tahallisesti tehty semmoista tavallaan niin kuin toimintaa, että että kaunistellaan sitä niin kuin omaa niin kuin viraston tilannetta ja sitten että kyllä me tiedän vaikka kuinka monta valtiovirastoa, joka on tehnyt näin, että tavallaan ulkoistetaan esimerkiksi palveluhenkilökunta kokonaisuudessaan. Ilman, että se vaikuttaa siihen kokonaisbudjettiin lainkaan. Jopa perustellaan sitä, että ei tämä vaikuta budjettiin. Niin voi kysyä, että mitä järkeä siinä sitten tavallaan siinä tilanteessa. Että pitäisi olla niin kuin selkeästi näytettävissä, että siinä on tämä tehokkuushyötyjä. Että mun mielestä niin tavallaan niin kuin, nimenomaan se, että meidän tulisi selkeästi niin kuin tavallaan näkyviin, että okei, tässä on tilivirasto, paljon se työllistää itse, paljonko se maksaa niin kuin tavallaan näistä ulkoisista palveluksista, niin auttaisi meitä vähän niin kuin tavallaan keskustelemaan siitä, että mitä tehdä. Ja kun poliitikot laittaa virkamiehet valmistelemaan leikkauslistoja, niin tuskin ensimmäisenä siellä on virkamiesten määrän vähentäminen kuitenkaan. No se on hankala asia ja sen takia niin kuin se johtaa välttämättä siihen, että kyllä mä luulen, että kun, jos meidän tulee todellakin niin kuin tämä karhu vastaan, niin kuin varmaan kohta tulee, niin silloin me joudutaan, niin kuin, ilman että meillä on niin kuin parempaa tietoa, me joudutaan silloin tekemään hyvin tämmöisiä niin kuin karkeita ja varmaan vääriä päätöksiä. Esimerkiksi jos joudutaan laittamaan semmoinen rekrytointikielto, joka meillä olisi loistuun alussa. Jos me joudutaan, ne on karkeita ja vähän, ne ei ole kauhean hyviä toimia, mutta se johtuu just siitä, että sellaisia on vaikea jo, niin kuin toimeenpanna tässä valtionhallinnossa. Ja kuntien hallinto on vielä ehkä hankalampi siellä. No, kohta 6. jatketaan samaa teemaa, eli ei tarvita virastoja tai laitoksia, joiden pitää itse keksiä, mitä niiden pitäisi tehdä. Niin,
Nyt me nähdään ainakin, mä tiedän, onko se sitten vaan, että julkisuus antaa väärän kuvan tilanteesta, mutta et kyllä meillä tuntuu olevan niin kuin semmoisia niin kuin instituutioita, niin kuin tuota noin, tässä on muutama nimi tietysti, aina tulee mieleen niin kuin joku Sitran-tyyppinen, joka alkuperäinen tarkoitus on ollut tavallaan niin kuin toimia niin kuin rahoituslähteenä nimenomaan tuota noin, ehkä sille uudelle teollisuudelle ja saadaan niin kuin tavallaan Suomen talouteen vauhtia. Kun se funktio on hävinnyt, niin kuitenkin se, tavallaan se instituutio on jäänyt olemaan siellä. Ja, tota noin, ja sen jälkeen se instituutio niin kuin yrittää itse keksiä sille niin kuin tarkoituksia. Ja, tota noin, ja tietenkin se löytää tarkoituksia. Ei ole vaikea löytää niin kuin tavallaan. Niin kuin, meillä on aina niin kuin, tavallaan niin kuin näitä hyvää tarkoittavia hankkeita. On kestävä kehitys ja ilmastonmuutos. Ja tähän voi tarrautua tota noin, periaatteessa mikä tahansa virasto ja näyttää olevan, että niin on tapahtunutkin. Et siinä mielessä, niin kun, tuota noin, kun katselee niin kun virastoja, jotka niin kun tavallaan päivittelee sen suhteen, että okei, mikä on niiden toiminta-ajatus, ja, niin se jo vähän oireilee siitä, että siellä on jotain, niin kun, tavallaan, niin kun, jotain niin kun, tavallaan väärän suuntaista kehitystä. Mutta se vaan tietysti edellyttäisi, että meillä olisi niin kun, tavallaan niin kun, päättäjillä happea kerta kaikkiaan. Niin kuin tarrautua, niin kuin, tarttua niin kuin härkäsarvista ja tota noin, yksinkertaisesti kysyä, että jos teille ei ole olemassa niin kuin selkeää niin kuin toimeksiantoa, niin, tota noin, niin sit meidän täytyy vaan kerta kaikkiaan niin kuin laittaa ovet kiinni sinne. Et se, että tuota noin, virastot ilmoittaa, että näin ja näin paljon uusia tehtäviä on tullut, niin musta ne pitää aina niin kuin kiistää periaatteessa siinä mielessä, että Et nimenomaan valtio antaa ne tehtävät, ei ne virastot itse. Se on se ensimmäinen ohjenuora niissä. Kohta 7. Menoja on pakko aiempaa enemmän priorisoida, ja priorisoinnin tärkein kriteeri on, miten ne vaikuttavat kansalaisten hyvinvointiin. Niin. Jos mä ainakin seuraan julkista keskustelua, niin tuota noin, niin mä kyllä näen, että, niin kun, että hirveästi niin kun korostettaisiin sitä, niin kun sitä priorisointi, tota noin, keskustelua. Että se, niin kun se keskustelu etenee, että tämä on hirveän hyvä asia. Tämä on hirveän hyvä asia ja hirveän tärkeä asia. Ja pahimmillaan tietenkin se menee tämmöiseen keskusteluun, että mitä meistä ajatellaan, jos me ei tehdä näin ja näin. Että, tota noin. Ja musta se on niin kun tietysti semmoinen lähtökohta tämmöiselle julkisen talouden, sanotaan saneeraukselle, joka on niin kuin kaikkein tyhmin. Että kyllä meidän pitäisi kyetä niin kuin silloin, niin kuin, ja nimenomaan tietenkin päättäjien pitää kyetä sitä priorisoimaan, että mikä on ehdottoman välttämätöntä ja mikä ei ole. Mikä on paljon asioita, jotka on hirveän hyviä, mutta jos ne ei ole välttämättömiä, niin täytyy vaan surullisesti todeta, että ei niihin ole kerta kaikkiaan olemassa rahaa. Että kyllä meillä, musta tuntuu, että tuota noin, tämmöinen hyvinä aikoina on niin kuin ehkä liian höylisti niin kuin menty mukaan semmoiseen niin kuin maailman parantamiseen, jossa niin kuin tarkoituksena on vaan niin kuin sanoa, että okei, nyt me on parannettu maailmaa näin ja näin suurella rahasummalla ja, tuota noin, ja nyt meidän tavallaan moraalinen vastuu on sen jälkeen häipynyt tästä, ilman että me oltaisiin edes kiinnostuttu siitä, että onko me saatu mitään aikaiseksi täällä. Ja tietysti tämä nyt näkyy tietysti myös niin kuin siinä suhtautumisessa, mikä meillä on niin kuin kansainvälisiin organisaatioihin. Että kyllä meillä on olemassa joku sellainen alemmuuskompleksi edelleen. Että, tota noin, me suhtaudutaan niin kuin nöyrästi kaikkeen mahdolliseen niin kuin rahan pyyntiin, mikä tulee niin kuin, tota noin, niin kuin, tota noin, näistä kansainvälisistä niin kuin organisaatioista. Ja pitäisi kuitenkin niin kuin ajatella sitä, että, tota noin, että nekin elää omalla tavallaan, niillä on omat pyyteensä ja tarkoitusperänsä. Kyllä meidän täytyy yrittää niin kuin kans pitää pikkusen niin kuin puoliaan, koska tota noin, ei tämä systeemi ole semmoinen, että, tota noin, että tavallaan niin kuin tästä niin kuin hyvä sydämisyydestä palkittaisi tässä maailmanjärjestyksessä. Että kyllä meidän täytyisi vähän siinä tuota, ryhdistäytyä. Kyllä musta, sitten se tietysti se asia, joka tulee tässä kaikkein eniten nopeimmin tietysti mieleen, oli tämä niin sanottu elvytyspaketti tässä
kaksi vuotta sitten. Ja jos me katsotaan nyt sitä kehityskulkua, mikä sen jälkeen on tapahtunut, niin kyllä mun mielestä siitä pitäisi jotain ottaa opiksi ihan kunnolla. Ymmärtää sen, että tavallaan mitä loppujen lopuksi tapahtui, mitkä oli ne motiivit siinä systeemissä, miten sinisilmästi me on suhtauduttu niihin tavallaan niin kuin sen aikaisiin lupauksiin ja niin poispäin. Ja ainakin oppia siitä, että ei enää toista kertaa tehdä samanlaisia virheitä. Että me niin kuin tavallaan me niin kuin aivan höylisti niin kuin otetaan joka ainoa niin kuin asia ja lupaus ja niin kuin otsikointi todesta. Sen sijaan meidän täytyy olla vähän niin kuin järjellisempiä näissä asioissa. Että jos me mennään jokaiseen tavallaan vaikka EU:n tavallaan taholta tulevaan rahapyyntiin mukaan, niin ei tästä ole ikinä mitään loppua, kun meidän talous ei kuitenkaan ole semmoisessa kuosissa, että me voidaan niin kuin jakaa sitä rahaa niin kuin samalla tavalla kuin joku lottovoittaja jossain yökerhossa. Suomi on köyhä maa, vaikka tilastoihin naivisti suhtautuvat väittävät päinvastasta. Näin todetaan kohdassa 8. Niin, en mä tiedä. Tämä mua ainakin särähti jossain vaiheessa mun korvaan, kun nimenomaan perusteltiin tätä EU-pakettia. Ja mun mielestä me pitäisi nyt yksinkertaisesti vaan vähän ymmärtää myös sitä omaa tilannetta, että me jotenkin ollaan tämän niin kuin joidenkin numeroiden niin kuin sokasemia, että eihän korkeat hinnat ole mikään rikkauden merkki. Ne on kustannuksia. Hinnat on nimenomaan kustannuksia meille. Ei ne ole mitään osoituksia siitä, että meillä menee hyvin. Ne kertoo vaan, että meillä on hirveän korkeat verot siellä. Ja meillä kertoo, että me ollaan semmoisessa tilanteessa maailmalla, jolla niin kuin kaikki maksaa meillä tavallista enemmän, kun tavarat pitää tuoda kauas. Toki me voidaan syyttää myös omaa järjestelmää, jos on niin kuin markkinarakenne on mikä tahansa on, johtuen siitä, että meidän päättäjät on ollut hirveän haluttomia kuitenkin muuttamaan markkinarakennetta. Että päättäjille on sopinut ihan hyvin, että meillä on vain kaksi kaupparyhmää tässä, jotka saa sitten tavallaan niin kuin päättää kaupoista, hinnoista oman mielensä mukaan. Ja kaikki tämmöiset asiat, ei ne ole mikään rikkaus, ne on vain kustannustekijä meille. Ja toinen asia on tietenkin se, että kun täällä Suomessa on kuitenkin ihan eri mahdollisuudet tulla toimeen kuin jossain etelämaissa, jossa voidaan niin kuin elinkeinorakennetta niin kuin tavallaan ylläpitää ihan eri tavalla. Ja siellä voidaan houkutella turismia ja kaikkia tämän tyyppistä. Meidän täytyy kuitenkin ylläpitää teollista rakennetta. Tämä on niin kuin ainoa vaihtoehto Suomessa. Et vaikka meillä on niitä taivaallanhanan maalareita, jotka kuvittelee, että Suomi selviää pelkästään jolla luontomatkailulla, niin täytyy sitten, niin kuin joku järki pitäisi olla niin kuin siinä ajattelussa. Ymmärtää, että Suomi selviää vaan sillä tavalla, että täällä on kuitenkin tuotannollista toimintaa. Ja se on kallista. Ja sen pystyttäminen ja ylläpitäminen on kallista. Ja sen takia tavallaan me kinastellaan sitten tuolla kansainvälisellä foorumeilla siitä meidän kohtuullisista maksuosuuksista. Niin kyllä se pitäisi tuoda selkeästi esiin, että se mitä me joudutaan maksamaan ei ole se kerro meidän kyvystä maksaa, vaan kertoo se, että se pitää ottaa huomioon siinä järjestelmissä. Ja kaikkien hölmöntä on tietenkin meidän niin kuin ruveta mainostamaan sitä, aivan kun me oltaisiin tarjoamassa ilmaisia drinkkejä tuolla jossain yökerhossa. Ja suomalaisten ostovoima ja varallisuus ei taida olla aivan kärkikastia Euroopassakaan. Nimenomaan, kun me katsotaan sellaisia indikaattoreita, jotka todella on tavallaan oikeita. Et paljonko meillä on sitä varallisuutta? Kun sehän on vaan meidän kyky kerätä. Sehän on vaan kertoo meidän tulojen todellisesta kertymästä. Ja jos me katsotaan meidän kulutusta. Okei. Okay. Kuka tahansa niin kuin meistä, joka käy, ei tarvitse käydä kuin Baltiassa katsomassa, niin katsoo, että millaisissa asunnoissa ihmiset asuu, millaisia autoja niillä on ja niin poispäin. Niin ei se suinkaan niin kuin pysty sanomaan, että hetkinen, että Suomi on todellakin hirveän varakas maa. Ne todelliset indikaattorit on kyllä ihan eri tasolla. Ja sen takia niin kun
tavallaan niin kuin menojen perusteleminen sillä, että Suomi on rikas maa, kyllä meillä on varaa tähän, kyllä meillä on varaa perustaa tämä ja tämä tavallaan niin kuin organisaatio ja lahjoittaa näin ja näin paljon rahaa, niin tota noin. Se on kaikkein tyhmin argumentti siellä. Meillä on kansainvälisesti ottaen kuitenkin köyhiä, se on niin kuin tavallaan lähtökohta myös niin kuin siinä, jos me ajatellaan, että mitä me voidaan niin kuin jatkossa niin kuin tehdä, miten paljon meillä on varaa niin kuin esimerkiksi muka varaa kiristää esimerkiksi verotusta. Ja velka-aste Suomessa nousee jatkuvasti. Niin, se velka-aste on niin kuin hankala, kun me on niin kuin väsymiseen asti me toistellaan aina sitä, että Suomi on vähemmän velkainen kuin moni muu maa. Tosin unohdetaan aina kaikki naapurimaat, jotka on niin kuin Virokin velaton. Mutta sitä me toistetaan niin kuin kaiken aikaa, eikä me huomata, että se kehityskulku on meillä niin kuin ehkä kaikkein huonoin. Ja ei tässä kauaa kestä, että me ollaan samoissa luvuissa kuin nämä Etelä-Euroopan maat. Että vähän jäitä hattuun kyllä tässä yhteydessä. Eli Suomi on köyhä maa, mutta joka postmodernissa hengessä kokee itsensä rikkaaksi maaksi. Niin, ainakin jotkut kokee sen. Mä en tiedä oikein sitten, että musta tuntuu, että niin kuin ihmisten keskuudessakin on ilmeisesti olemassa niin kuin tämmöisiä eroja tavallaan kyvyssä niin kuin havainnoida, mitä täällä oikein tapahtuu. Kohta 9 on ilmastonmuutos. Ei saa olla syy, johon vetoamalla Suomen talous ajetaan kestämättömään tilanteeseen. Ilmastonmuutos on ollut yksi sellainen asia, joka on se on dominoinut sitä niin kuin tavallaan sitä keskustelua aivan mielettömällä tavalla ja se on niin kuin on merkinnyt myös sitä semmoinen niin kuin mä sanon, että jonkinlainen järkevä keskustelu niin kuin sanotaan talouspolitiikasta ja julkisen sektorin toiminnasta, niin sitä on niin kuin vaikea käydä ylipäätään. Jos me esitetään, että tavallaan niin kuin meillä on tämmöinen niin kuin tavallaan niin kuin eksistentiaalinen uhka, että tavallaan niin kuin maapallo niin kuin niin kuin tuhoutuu niin kuin sanotaan 10 tai 12 vuoden päässä, niin se on selvää, että ei niin kuin, jos semmoinen argumentti hyväksytään, niin ei millään ole mitään väliä. Silloin ei ole. Silloinhan voi sanoa, että okei, me voidaan velkaantua ihan hyvin, koska 12 vuoden kuluttua kaikki velat niin kuin tavallaan palaa pois täältä. Ja sitten se ongelma on siinä, että mitä mieltä tahansa me ollaan ilmastonmuutoksessa. Niin minusta se vaarallisin piirre on, että se on johtanut semmoisiin niin kuin äkkikäännöksiin, että tavallaan. Ehkä nyt Suomessa niin kuin nähdä ulkomailla, että atomivoimalat laitetaan kiinni, koska ne on mukaan hirveän vaarallisia. Vaikka ne ehkä tavallaan ilmastonmuutoksen kannalta on niin kuin se paras vaihtoehto. Ja sitten niin kuin me tehdään äkkikäännöksiä niin kuin tavallaan niin kuin sitten noiden perinteisten energialähteiden suhteen. Niin kuin me tiedetään sitten öljy ja kivihiili ja Suomen tapauksessa turve. Tehdään semmoisia niin kuin hirveän voimakkaita muutoksia ja sitten josta on kustannuksia selvästi yhteiskunnalle. Ja sitten painostetaan tavallaan niin kuin rahoitusmarkkinoiden näkökulmasta, joka on minusta hyvin outoa. Niin kuin rahoitusmarkkinoita niin kuin väärinkäytetään siihen, että siellä ruvetaan painostamaan niin kuin yrityksiä niin kuin muuttamaan niiden tavallaan niin kuin investointipolitiikkaa. Niin päädytään sitten, että kaikista näistä on kustannuksia. Ja kukaan ei halua oikein edes niin kuin tavallaan niin kuin laskea, että miten suuria ne kustannukset on. Ja kun me tullaan takaisin siihen niin kuin äskeiseen taustaan, kun Suomi ei ole mikään upporikas maa, se on kuitenkin köyhä maa. Ja meillä on vaikeuksia niin kuin tavallaan sen talouden rakenteen muutoksen kanssa. Ja meillä on talouden, niin kuin julkinen sektori on selkeästi huonosti toimiva. Niin tämän tavallaan niin kuin ohjelman päälle vielä niin kuin kasataan niin kuin tavallaan niin kuin vaatimus, että äkkiä pitää tavallaan niin kuin sen talouden muuttua tyysti niin kuin tavallaan sen rakenteen osalta. Niin musta tämä on kohtuutonta. Kyllä meidän pitäisi päästä, niin kuin, jos me edetään, niin tavallaan ei me ei voi olla tämmöinen tilanne, että se on niin kuin kysymys niin kuin vuosista tai kuukausista tai päivistä, joka meillä on niin kuin elinaikaa. Meidän täytyy niin kuin järjellisellä tavalla suhtautua tähän ilmastonmuutokseen.
näissä europakettien osalta, kun puhuttiin, niin pohdittiin, että onko huonolla kansallisella itsetunnolla jotain tekemistä, että Suomi suostuu kaikkiin paketteihin, niin olisiko tällä jotain tekemistä myös sen kanssa, että pieni pohjoinen ja köyhä Suomi, niin meillähän on maailman kunnianhimoisin ilmastopolitiikka käytännössä. Niin. Tässäkin täytyy aina, joo, tämä varmaan pitää paikkansa, että tota noin. Tietenkin niin kuin tämä ilmastonmuutos ja kaikki tämmöinen, niin täytyy aina pitää mielessä, että se lähtökohdalta, eihän se ole suomalainen ilmiö. Kaikki nämä ilmiöthän tulee ulkomailta sillä tavalla, niin kuin se niin kuin se fanaattisuus, jolla suhtaudutaan ilmastonmuutokseen, niin sehän on ulkoa opettua tavallaan. Se, tota noin, se niin kuin perustuu niin kuin siihen, mitä me itse niin kuin koetaan tässä maassa ja mitä me, niin kuin, mitä me itse tiedetään. Me apinoidaan vaan aika pitkällä niin kuin tavallaan tätä ulkomaista keskustelua ja sitten tosiaan jossain vaiheessa meistä tulee niin kuin tavallaan paavillisempia kuin se paavi itse on. Ja tota noin, ja kuvitellaan, että tavallaan niin kuin olemalla tässä niin kuin tätä numero ykkönen tämmöisissä asioissa, niin tota noin, me todella tehdään jotain hyvää itsellämme, vaikka me itse asiassa eniten sahataan omaa jalkaamme. Kohta 10. On torjuttava haihattelut siitä, että jokin itsestään käynnistävän talouskasvun kaltainen ihme pelastaa meidät velkaantumisen kasvulta. Niin tämä on se, mistä me oikeastaan alussa lähdettiinkin liikkeelle. Että tota noin, että musta se on niin kuin se tota noin, ongelma niin kuin esiintyy. Jos me luetaan niin kuin, sanotaan vaikka valtiovarainministeriön raportteja tai hallitusohjelmia, niin sehän on just se piirre, että, tuota noin, että tuota noin, vaikka velka on kehittynyt niin kuin sillai, koko ajan niin kuin tavallaan, niin kuin, tuota noin, kasvu on ollut kohtuullisen tasasta. Sitten yhtäkkiä me vaan kuvitellaan, että jollain tavalla se niin kuin, tuota noin, tasaantui se kasvu. Ja silloin me yritetään sanoa, että okei, siellä kasvu nopeutuu jostain syystä. Syy, joka ei koskaan niin kuin, tavallaan sitten kuitenkaan tule niin kuin, julki. Ja tota noin, että meillä ei ole, itse asiassa tässä suhteessa meillä ei ole mikään kiire. Meillä on ilmastonmuutoksen suhteen hirveä kiire, mutta se velkaantumisen taittumisen suhteen meillä on vielä niin kuin, rutkasti aikaa, koska me ollaan vielä jäljessä Kreikkaa ja Italiaa meidän velkaisuusasteessa. Että on niin kuin, tämä on niin kuin, tämmöinen skitsofreeninen suhtautuminen siihen. Kyllä mun mielestä minimi, mitä poliitikkojen pitäisi tehdä, siis mitä pitäisi tehdä, on ilman muutakin niin kuin, kertoo ihan niin kuin, tuota, noin, selvällä suomen kielellä, että tuota, mitä pitää tehdä. Eikä mä kuvittelisin, että kun tulee esimerkiksi vaalit, niin mun mielestä jokaisen poliitikon pitäisi niin kuin vastata semmoiseen kysymykseen. Ei semmoiseen kysymykseen, että montako sukupuolta on olemassa, vaan semmoiseen kysymykseen, että meillä on 10 miljardin niin kuin tuota noin, aukko julkisissa menoissa, jos me katsotaan sitä meidän kestävyysvaihetta. Että millä se tukitaan? Ihan konkreettisesti, mistä ne rahat otetaan? Jos ei siihen kysymykseen voi vastata, niin, tai voihan siihen vastata jossain vaalikallopissa, että, tuota noin, että ei ota kantaa. Että, mutta no, sanokoon edes sen että äänestäjille, että tuota, ei ota kantaa. Että sen sijaan, että tavallaan niin sitä asiaa niin kuin yritetään niin kuin, tuota noin, hämätä kertomalla, että, tuota noin, että kehitys voisi kuitenkin, että on olemassa joku niin kuin, tuota noin, äärimmäisen marginaalinen niin kuin todennäköisyys, että kehitys voi olla parempi, mutta kohta 11. Ei ole olemassa ilmaisia palveluita. Kuulostaa yksinkertaiselta, mutta ei ole ilmeisesti kaikille aivan näin selvä asia. Niin, musta tuntuu, että kaikki, niin kuin, tuota, noin, jotka on esimerkiksi tuolla politiikassa tai valtuustossa, niin kuin, tavallaan röyhistää rintaansa, kun ne on saanut aikaiseksi sen, että tuota, noin, joku ihan tavanomainen tavallaan, niin kuin, tuota, noin, palvelusta ja hyödyke, niin se tulee ilmaiseksi, että niin kuin se tulisi jostain taivaasta. Että sitä mä ihmettelen sitä, että tavallaan, niin kuin, että miten se, niin kuin se suomen kieli jopa on niin kuin kääntynyt tähän muotoon, että kun eihän kysymys ole mistään muusta kuin tulojaosta, että kuka maksaa ja kenenkä niin kuin tavallaan kulutuksesta. Viime kädessä siitä on kysymys. Mutta tuota noin,
Tämä on niin kuin hankalaa silloin, kun sanotte, että tämä on ilmainen, niin sitten siihen ilmaisuuteen ei voi koskaan niin kuin puuttua. Että se on niin kuin tavallaan sitten jo pyhä asia ja se on, niin kuin, se on sen jälkeen niin kuin tavallaan muuttunut ikään kuin se olisi jotain lainsäädäntöä. Mutta eihän se ole mikään sen tyyppinen asia. Nämä on hirveän vaikeita niin kuin tavallaan niin kuin asioita, mutta sen takia kun meillä on kuitenkin julkinen sana on niin voimakkaasti ollut niin kuin tavallaan niin kuin ajamassa niin kuin semmoista niin kuin agendaa, että tavallaan niin kuin julkisen sektorin roolin pitää kasvaa kaiken aikaa ja julkisen sektorin pitää huolehtia kaikista asioista ja ideaali tilanne on se, että kaikki palvelukset on ilmaisia. Vaikka sehän on semmoinen utooppinen niin kuin ajatus, joka ei, niin kuin, ei ole mitään järkeä semmoisessa ajatuksessa, koska tavallaan niin kuin, ei semmoista paratiisia tulla koskaan niin kuin, muuttumaan. Mutta se on tietenkin, että sanotaan, että me tehdään vaikka joku semmoinen, jos mä sanon esimerkiksi, että meillä on julkisia palveluksia, sanotaan vaikka, mennään niinkin pyhään aihepiiriin kuin koulutus. Et sanotaan, että laitetaan vaikka lukukausimaksuja vaikka yliopistoille. Mä tiedän, että tulee hirveä huuto, että se on niin kuin tämmöinen niin kuin tämmöinen atavistinen tai fasistinen niin kuin ajatus. Mutta tietysti mua niin kuin aina se on niin kuin hämännyt tai niin kuin vaivannut, että minkä takia esimerkiksi jollekin jossain niin kuin sanotaan oikeustieteellisessä, jossa niin kuin kuitenkin sen ilmaisen tutkinnon ja ilmaisen opetuksen saaneet ihmiset niin kuin tienaa niin kuin 3-4 kertaa enemmän kuin, jotkut jopa 10 kertaa enemmän kuin semmoiset, jotka maksaa itse sen opetuksen saamatta sitä itselleen. Miksi siellä ei voi olla minkäänlaisia niin kuin maksuja? Kuitenkin maailmalla on niin kuin, niin kuin tämä maksullisuus on kuitenkin sellainen, sanotaan nyt yleinen periaate, että se maksuttomuus, mikä meillä, niin sehän on aika poikkeuksena ilmiö. Että onko se nyt, onko nyt, kun me katsotaan kuitenkin, että ketkä tästä maksuttomuudesta aina hyötyy, niin ei ne kuitenkaan ole aina tavallaan sitä meidän kaikkein huono-osaisinta ihmistä. Ei ne meidän kaikkein huono-osaisimmat, huono-osaisimpien perheiden lapset, ei ne ole tuolla lääketieteellisessä, oikeustieteellisessä tiedekunnassa. Ei ne ole tuolla ulkomaisissa pörssiyhtiöissä meklareina. Kyllä ne tulee hyväosaisista perheistä. Ja sen takia meidän täytyy kysyä vähän niin kuin, olla ihan inhoraalinen kysyä, että okei, että ketä nämä niin kuin maksuttomuus niin kuin loppujen lopuksi palvelee siellä. Ja että jos se maksuttomuus vaan palvelee niitä kaikkein niin kuin huono-osaisempia, niin hyvä. Mutta selvästi, kun me ollaan vähänkin halukkaita katsomaan sinne niin kuin tavallaan verhontaa, me nähdään, että ei se suinkaan ole näin. Ja mun mielestä kyllä meidän täytyy rohjata niin kuin tässä niin kuin julkisen talouden niin kuin kriisitilanteessa, rohjata myös kysyä, että eikö meillä kuitenkin ole jonkinlainen niin kuin syy ruveta pohtimaan sitä, että laitetaan maksuja semmoisille ihmisille, joilla on varaa maksaa. Ja viimeisenä kohta 12. Suomessa tunnutaan ajattelevan, että verotus vaikuttaa vain a. valtion tuloihin ja b. tulonjakoon. Eli mihin muuhun verotus vaikuttaa. Mutta niin kuin tässä on ehkä yritetty kirjata, niin jos ainakin seuraa sitä keskustelua, niin julkisessa keskustelussahan ei tietenkään ole mitään muuta. Siellä puhutaan nimenomaan, että onko se sulta pois vai multa ja ja tietenkin sitten valtiovarainministeriö tietysti kiinnostaa vaan, että mistä saadaan revittyä rahaa. Että onhan tämä vähän niin kuin omituinen asetelma kuitenkin, että jos me ajatellaan niin kuin verotusta ja osin myös tulonsiirtoja, niin onhan niin kuin, sehän on keskeinen talouden ohjaamisen instrumentti. Että sehän on niin kuin, jos meillä on taloudessa on jotain, niin kuin talouspolitiikassa jotain tehtävissä, niin sehän on verojärjestelmä esimerkiksi. Sehän on se keskeinen instrumentti. Miksei me keskustella siitä, että mitä se vaikuttaa. Et ei ne vaikutukset varmaan rajoitu siihen, että tavallaan niin kuin eri ihmiset saa eri näköisiä veroilmoituksia tai veropäätöksiä. Kyllä mä uskon siihen, että
että verotuksella on hirveän paljon näitä ohjaavia vaikutuksia. En mä yritä sanoa, että se on niinku semmoinen ihme, että kun tässä on olemassa niinku semmoista niinku, tavallaan niinku yliampumista, sanotaan, että okei, että lasketaan niinku veroaste nollaan ja silloin niinku se talous räjähtää hirveäseen kasvuun. Et täytyy jotenkin niinku pysyä niissä faktoissa, mitä me tiedetään. Mutta meidän faktathan yksinkertaisesti sanoo, että verotuksella on hirveän paljon niinku kannustivaikutuksia. Jos me sanotaan, että verotuksella ei ole mitään muuta kuin tulonjakovaikutuksia, niin se tarkoittaa silloin, että ei ole mitään taloustiedettä. Taloustiede on, niin kuin, no, sitä ei tarvita ollenkaan. Okei, me tarvitaan vaan niin kuin kirjanpitoa, koska se tulonjako ja valtion niin kuin talouden hoito, se on vaan kirjanpitoa sen jälkeen. Että jos me kerta kaikkiaan lakastaan alas se ajatus, että verotuksella on niin kuin nimenomaan kannustivaikutuksia, On ne sitten tavallaan niin kuin välillisiä verotuksia tai tuloveroja. Meillä on aina sekin hokema, sanotaan, että tavallaan niin kuin verotetaan kulutusta, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että lisätään tai nostetaan arvonlisäveroa. Mutta me tiedetään, että arvonlisäverohan on pienyrittäjille, se on täsmälleen sama asia kuin yritysvero. Ja se viimeinen lause on tietenkin, joka tulee mulle mieleen tässä, että jotenkin se koko asetelma on mun mielestä sairas, kun me koetaan, että niin kuin keskustelu verotuksesta on, että se on vaan pelkästään tämmöistä niin kuin rahanjakoa. Että koko yhteiskunnan, niin kuin tavallaan yhteiskunnallisen keskustelun niin kuin ideana on se, että okei, miten me voidaan niin kuin mun äänestäjille tai mun vaalirahoittajille, me voidaan järjestää mahdollisimman paljon rahaa ja miten mä voin välttyä siltä niin kuin omasta kustannuksesta ja miten mun omat tavalla äänestäjät ei joutuisi maksamaan mitään. Että semmoinen asetelma on musta jotenkin niin kuin sairas kuitenkin. Jos me samanaikaisesti niin kuin hoetaan senpä niin kuin puolesta, että tavallaan niin kuin me puolustetaan hyvinvointivaltiota. Että se hyvinvointivaltion puolustaminen mun mielestä, niin sen pitäisi niin kuin se ideologinen lähtökohtahan pitäisi nimenomaan olla se, että meillä on jotain yhteistä. Että me kannetaan vastuuta toisistamme. Me kannetaan vastuuta toisistamme sen sijaan, että me kuitenkin sitten, kun me sanotaan, että me kannatetaan hyvinvointiyhteiskuntaa, niin me sitten marssitetaan kuitenkin niin kuin esiin instrumentteja, jotka on niin kuin superitsekkäitä, joilla niin kuin ajetaan vain sitä omaa etua. Niin minusta se on äärimmäisen ristiriitaista. Meidän pitäisi niin kuin, esimerkiksi verotuksessakin todellakin niin kuin ihan avoimin mielin puhua, että okei, mikä on se verotusjärjestelmä? Okei. Joka tuo niin kuin sen parhaan tuloksen meille kaikille. Ja silloin se niin kuin merkkaa sitä, että kyllä me täytyy kuitenkin niin kuin ajatella, että niin kuin ne tulonsiirtonäkökohdat ja jopa se valtiovarainministerien, kamreerien tavallaan niin kuin laskentaharjoitus, ne on kuitenkin toissijaisia. Kyllä meidän täytyisi ajatella, viime kädessä tärkeintä olisi niin kuin pohtia sitä, että mikä on sen koko yhteiskunnan kannalta se paras tulema. Eli ihan filosofista pohdintaa hyvinvointivaltion tarkoituksesta ja siitä, että miten sitä rahoitetaan, niin tarvittaisiin ihan laajalla rintamalla. Niin, musta tuntuu, että kun me yritetään puhua jostain näistä asioista, niin kuin verotuksesta, niin silloin se keskustelu usein niin kuin tavallaan niin kuin harhautuu tämmöiseen niin kuin syyttelyyn. Että te yritätte romuttaa hyvinvointiyhteiskunnan. Ja kun mä ajattelen niin kuin asiaa niin kuin esimerkiksi tässä yhteydessä, niin kyllä meidän pitäisi niin kuin todella vakavasti olla huolestuneet tästä hyvinvointiyhteiskunnasta siinä mielessä, että jos emme kyetä rahoittamaan sitä, niin silloin me ollaan vaikeuksissa. Ei hyvinvointiyhteiskuntaa voi pelastaa sillä tavalla, että me kasvatetaan sitä koko ajan. Että meidän täytyy ymmärtää, että tavallaan niin kuin niin hyvältä, kun se kuulostaa, että hyvinvointiyhteiskuntaa aina vaan vahvistetaan, niin itse asiassa on kaikkein turmiollisin tapa ajatella sitä asiaa. Lisää Matti Virenin ajatuksia täällä Suomen Perustan teoksessa 12 talouden periaatetta, joka on luettavissa Suomen Perustan verkkosivuilla. Kiitos. Kiitos.